Huomenta. Nyt ollaan Puutorilla Turussa ja taas ollaan parkkeeraamassa autoa. Tai mä olin tuossa parkkihallissa ja nyt katsotaan, miten tää homma onnistuu. Täältä löytyy automaatti ja ilmeisesti nyt laitetaan tähän. Tähänkö tää laitetaan? Joo. Ja sen jälkeen meidän pitäisi varmaan sitten maksaa tää. Katsotaan, laitetaan kortti tuonne. Sitten pitäisi varmaan muistaa. Tällä kertaa mä en ottanut mitään appia, vaan otin ihan tuolta tommosen, eli taas mihinkähän tää laitetaan, en tiedä. Joo, sinne, sieltä se lukija luki tän ja mä en ollut tarpeeksi nopea, otin taas uusiksi. No niin, nyt se avasi tän oven. Ei taideta mennä hissillä nyt. Ei ole pitkä matka, mutta katsokaa, kuinka täällä on ihana aurinkoinen aamu Turussa. Mennään rappusia alas ja etsitään auto seuraavaksi. En ole ihan varma, oliko se D1, mutta saattoi olla. Tästä ovesta päästään sisään parkkihalliin ja seuraavaksi etsitään autoja. Tuolta portista varmaan sitten päästään ulos, mutta mihinkäs tää maksetaan? Tapahtuma OK, portti pois. Ja ota parkkilippu, ole hyvä. Ja taas mentiin. Tässä on myös Parkman ja Easy Park. Molempia olisi voinut käyttää, mutta mulla oli sen verran kova kiire, että mä en ehtinyt miettiä. Täällä on näköjään tässä parkkihallissa voi myöskin ladata sähköauton. Siinä on sähköauton laturi. Nyt oltais poistumassa täältä, katsotaan. Aha. Mun ei tarvinnut laittaa tuohon lukijaan, vaan portti aukesi jo maksuun. Päästään lähtien parkkihallista pois. Mukavaa päivää! Me ollaan edelleen Turussa, Sirkkalan kadulla. Ja ollaan tällaisella parkkipaikalla, mä näytän teille. Eli täällä on pysäköinti. Ja tuossa lukee, että pysäköinti sallittu vaan pysäköintiluvan haltijalle, mutta onneksi mulla sellainen on. Eli tänään tällä parkkipaikalla mä käytän e-parkkia, josta pystyn ostamaan pitkän parkkiajan taikka päivän mittaisen parkkiajan. Tää on tällä kertaa harvinaista. Näkee, että pysäköinti sallittu ainoastaan yliopiston pysäköintiluvan haltijalle. Ja Turun yliopistolla on e-parkin lupa ja mä käytän tänään sitä. Näette, että tää ei oo täynnä tänään. Ihan kaunis parkkipaikka. Mikä liikennemerkki tämä? Tämä.